kuulit sä ton? Kuulin? Ai minkä? Stan, mä kuulin, että joku sanoi huhuu. Kuule, täällä riittää kaloja. Ihan kuka vain olisi voinut sanoa sen. Toi! Minne mä katson? Tonne! Ai. Hei, mä oon Dori. Niin, missä sun vanhempasi on? Hei, mä kadotin perheeni. Missä sä näit ne viimeksi? Mä en muista. Mä etsin jotain ja mä... Selkis, ymmärrän. Treffi-ilta. Mä kärsin lähimuistin menetyksestä. Se on sukuvika. Ainakin muistaakseni. Missä ne on? Tori, siinä sä olet! Kaveri! Varo! Kappas vaan! Ystävämme vietiin. Mikä paikka toi onkin? Se on kalasairaala. Mahtava olo! Jäbä. Disney ja Pixar esittävät Mä oon Hank. Mun pitää löytää mun perhe! Paha sanoa, typy. Sit sä oot jumissa täällä. Toi ei auta, Bill. Mä etsin mun perhettä. Tosi surullista. Olen kehno uimari. Ystävämme on siellä yksin. Beili, käytä kaikupaikannusta. Typerää. Tyttöparka, minä autan sinua. Äiti! Iskä! Palkkaa nyt vaan 2, niin häivytään. Isä. Mitä? Se oli vitsi. Heillä lienee hyvä syy hyssytellä meitä. Onks sillä yksi iso silmä, lonkerot ja suuverkki? Aika tarkka kuvaus, mutta jotain siihen suuntaan. Nemo etsimässä ja Inside Out-elokuvien tekijöiltä. Tuolla jossain on mun perhe. Mä löydän niitä yksin. Odota! Taas mentiin, hemmo! Ei tahdo joutua kosketukseen. Anteeksi. Eipä mitään. Kaikille käy noin. Ei sitä tarvitse hävetä. Luotan Beckiin. Ai luotat vain? Becky syö kuppia. Sen kun uidaan. Äiti! Iskä! Pitääkö meidän sitten hyvästellä Dori? En tiedä, miksi luulin pystyväni tähän. Dori, sä löydät vielä vanhempasi. Ja kun löydät, sä olet... Kotona. Disney Pixarin Doria etsimässä. Nuo ovat merileijonia, eli siis petoeläimiä. Ne voivat hyökätä kimppuumme. Kamo, älä sä huolehdi. Gerald, Pois häivy! kiveltä, Gerald, häivy! älä Sun mennä! pitäis Mene! tietää! Pois, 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 pois! Älä sä huolehdi yhtään. Elokuvateattereissa 26. elokuuta.